meillä siis 3M, kommunikaation laitteen, communication laitteen käyttöönottokoulutus. Ja laitehan on siis tullut meille Amerikasta ja silti tässä käytetään myös mukana voimakkaasti japanilaista high-techia. Laitteessa on mukana täällä yläosassa skanneri ja samalla myös skannerissa röntgenominaisuus. Tällä tietokonepesän poistamisella mahdollistetaan asukkaan tai asiakkaan potilaan alaraajan tai yläraajan murtuman havainnointi. Skanneri asetetaan tähän ylös, haavoittunut raaja tänne pöydälle ja painetaan napista, se ottaa kuvan. Täältä saman tien niin sanotusti communicationin pesästä löytyy nämä laput, mitkä sitten tavallaan skannautuu automaattisesti tästä. Kun ne on oikeasti aseteltuna, niin kertoo missä päin kättä murtuma sijaitsee ja onko murtuma minkä laajuinen, onko se siis laajuusluokkaa 1, 2 vai 3. Sen jälkeen täältä sivusta tulee mikrosiru, joka asetetaan haavoittuneen raajan päälle. Eli mulla on tässä valmiina tämä mikrosiru, se asetetaan siihen ja tarvittaessa kun paristot tähän laitteeseen on asetettu, tästä skannerista tulee voimakas infrapunavalo, joka sulauttaa mikrosirun haavoittuneen raajan pintaan. Ja näin ollen se on yleensä semmoinen noin 2-3 viikkoa, kun tämä on haavoittunut raaja paranee. Ja mikäli halutaan käyttää sitten tietoteknistä pesää, mikä meillä on tämä 3M-pesäke täällä mukana, niin voidaan skanneri siirtää kokonaan tänne lepotilaan. Eli se käy ihan vaan painavalla näin. Ja silloin kun 3M-merkki näkyy käyttäjän päin, skanneri on lepotilassa. Ja tämä tietokonepesäkin asetetaan, eli se on kätevä, se vaan tuohon pudotetaan noin. Ei mitään kiinnitystä, tässä on täys magneetti tässä laitteessa, niin se pitää tämän tietokonepesäkkeen tässä kiinni. Ja sitten vaan painetaan plussaa ja aletaan käyttämään. Tämä on siitä kiva, että tämä on suunniteltu nimenomaan sairaaloille käyttöön, että tämä hakee sairaalan henkilökunnan ja potilaiden kaikkia tietoja. Tästä voi katsoa sairaalan ruokavalion, mikä on milloinkin missä ja mitä syödään ja ihan asukastietoja. Ja kaikissa asukkaissahan on siis tämä 3M-mikrosiru, mistä mä äskettäin puhuin. Et heidät voidaan paikantaa, ei tarvitse lukittuja ovia, eli tämän perusteella voidaan katsoa, missä päin sairaala-aluetta asukkaat tai potilaat tai asiakkaat menee. Tällä voidaan valvoa myös työntekijöitä. Ja tää on hirveän kiva ja tää on hirveän edullinen. Nyt tää maksaa siis Helsingin kaupungin työntekijöille tällä hetkellä tämmönen laite. Tää ei maksa kuin 1 300 000. Tää on todella halpa. Ja jos ostat ihan heti nyt, niin saat toisen ihan ilmatteeksi kaupan päälle. Se on kiva sitten, että sen saa sitten antaa ilmatteeksi kaverille, niin ei tule kenellekään paha mieli. Ja miettikää, miten kätevä tää on ihan ottaa tämmöisenä pakettina, kun tää ei paina juuri mitään. Ihan ruokalaan kuule, niin siinä voi kuule saman tien katsoa vaikka, että apua, että no, missä se työkaveri oikein on, kun se ei tullut syömään mun kanssa tänä päivänä. Niin siinä painetaan vaikka siitä sen työkaverin tiedot tosta noin, niin se skannaa saman tien sen paikan. Ja sille voi lähettää mikrosiruun viestin tosta painamalla, niin se tulee ruokalaan. Koska se näkee saman tien, pystyy paikantamaan, missä sä olet ja sopiaan treffit. Pannaanko pakettiin?